Ravintola Kahvila Koski. Tarjontaa maittavat ruoka-annokset, huurteiset juotavat ja hyvät terassitilat. Palvelut veneilijöille ja matkailijoille. Tilaussauna, suihkut, pyykkitupa, jätepiste, grillikatos, veneen laskupaikka, beachwall-löykenttä, septitankin tyhjennys, uudistettu polttoainejakelu, sähkö ja vesi veneisiin, ravintolassa nettiyhteys ja päivän lehti. Toukokuun aukioloajat. Perjantaisin 4–8, lauantaisin 10–10 ja sunnuntaisin 10–8. Muuten on koko kesän auki. Tulevia kesän ohjelmia. 26. Juhannusaaton perinteinen juhannuskokko. Kokolla esiintyy Voittotorpakko. 5.7. Steel Rollers. 19.7. Savorantapäivä. Offroad-tapahtuma ja Savorantapäivän karaoke-kilpailu. Lisätietoa saat Ravintola Kosken omilta nettisivuilta. Ja tämän Kosken ansiosta itse ravintolastakin tuli nimeltään Koski.